Seuraavissa 4 kertomuksessa esitellään nuorten yrittäjien kokemuksia työskentelyistä kokeneiden yrittäjien kanssa jossakin toisessa EU-valtiossa. Eurooppalainen Erasmus nuorille yrittäjille -ohjelma tarjoaa aloittelevalle yrittäjälle mahdollisuuden työskennellä kokeneen yrittäjän kanssa 1–6 kuukauteen. Ohjelma pyrkii edistämään yrittäjyyttä ja lisäämään PK-yritysten kasvua erityisesti kansainvälisellä tasolla. Yli 80% kaikista uusista työpaikoista on nimenomaan PK-yritysten luomia. Maria ja Panagiota Vlashu ovat sisaruksia. Heidän yrityksensä Fereikos Helix toimii Korintissa. Simone on nuori, Sisiliassa sijaitsevasta Catanian yliopistosta valmistunut agronomi. Sekä sisarukset että Simone toimivat etanoiden kasvatuksen alalla. Alla Fereikos io mi applico per fare delle analisi degli allevamenti, analisi agronomiche, pratiche, perché no poi anche delle analisi sul mercato, sul business degli elicidi e sul mercato internazionale, promuovendo perché no il prodotto con dei presidi e delle certificazioni in quanto prodotto biologico. Vuonna 2007 perustettu Fereikos Helix avustaa luonnonmukaisesti toimivien etanan kasvatustilojen perustamisessa. Simone työskentelee yrityksessä seuraavat 6 kuukautta. Καταρχήν ο Σιμώνε είναι Ιταλός και αυτό είναι πολύ σημαντικό για εμάς, διότι και εγώ και η αδερφή μου, αλλά και σχεδόν όλοι οι εργαζόμενοι εδώ στην εταιρεία μιλάνε Ιταλικά. Κατά δεύτερον είναι ότι η εταιρεία μας συνεργάζεται με το Διεθνές Ινστιτούτο Σαλιγκαροτροφίας, το οποίο εδρεύει στην Ιταλία. Και κατά τρίτον, αλλά πολύ σημαντικό, είναι ότι ο Σιμώνε έχει σπουδάσει γεωπόνος και έχει ένα πολύ καλό επιστημονικό υπόβαθρο, το οποίο θα μπορούσε να βοηθήσει και στην εταιρεία μας. Luonnonmukainen maatalous kehittyy voimakkaasti Euroopassa ja Fereikos-yrityksen liikevaihto on jatkuvassa kasvussa. Luonnonympäristössä tapahtuvasta etanan kasvatuksesta on tullut yhä suositumpaa. Panagiota Vlashu, joka on koulutukseltaan tulkki ja kääntäjä, ei tietoisesti hakeutunut yrittäjäksi. Eräänä päivänä hän vain odottamattaan sai yritysidean. Η ιδέα προήρθε μέσα από ένα αστείο. Η Μαρία, η αδερφή μου, έτρωγε σαλιγκάρια στην Ελβετία και πλήρωσε τότε για 12 τεμάχια 37 ευρώ. Αυτό μου έκανε εντύπωση και έτσι ξεκίνησα και εγώ να το ψάχνω. Nyt hänen yrityksensä tarjoaa neuvoja, asiantuntemusta ja apua alasta kiinnostuneille maanviljelijöille. Yritys on tähän mennessä avustanut yli 140 etanan kasvatustilan perustamisessa. Simone voi työskentelynsä aikana viimeistellä maaperän analysointimenetelmiään ja kehittää erilaisia alan tunnettuutta lisääviä malleja, joita hän voi hyödyntää omaa yritystä perustaessaan. Sicuramente è importante Erasmus Impresa perché questa collaborazione porterà ad una nuova apertura commerciale tra quella che sarà la mia azienda e la Fereikos, come una ditta commerciale molto affermata. E soprattutto penso sbocchi commerciali ed promozionali per i prodotti siciliani all'estero, in tutta la comunità. Ohjelmaan osallistumisesta on etua myös vastaanottavalle yritykselle. Simonen tietämys luonnonmukaisen maatalouden lainsäädännön ja markkinoinnin alalla on osoittautunut erittäin hyödylliseksi. Σίγουρα το να έχουμε το Σιμώνε στο γραφείο από την Ιταλία, αυτό σημαίνει ότι μας βοηθά να κοιτάξουμε να βρούμε νέες εναλλακτικές διεξόδους για την πώληση των σαλιγκαριών και στην Ιταλία, αλλά γιατί όχι να κάνουμε και μια καλύτερη έρευνα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Erasmus nuorille yrittäjille -ohjelman osallistujien edellytetään olevan erittäin motivoituneita. Simonen yritysidea oli hyvin kunnianhimoinen. Io ho elaborato un business plan per Erasmus che riguarda un'azienda biologica chiamata Valle dell'Etna e svilupperò una fattoria didattica, comprendendo sia l'agricoltura sia il sociale, cioè diffondendo educazione ambientale, nello stesso tempo facendo dei prodotti biologici
e far vedere, apportare le giuste conoscenze agli altri su che cos'è l'agricoltura biologica effettivamente. Ohjelman ansiosta Simone pystyy osallistumaan täysimääräisesti kaikenlaisiin Ferikos Hediksen toimiin, kuten esimerkiksi tuleville etänen kasvattajille tarkoitettuihin koulutustilaisuuksiin. Θεωρώ ότι το πρόγραμμα αυτό θα πρέπει να διαδοθεί περισσότερο, ιδιαίτερα στην Ελλάδα εν μέσω οικονομικής κρίσης. Οι λόγοι είναι πάρα πολλοί. Καταρχήν θα πρέπει όλοι να σκεφτούμε την εξωστρέφεια, δεν θα πρέπει να σκεφτόμαστε μόνο σε τοπικό επίπεδο. Το πρόγραμμα αυτό μπορεί να ενισχύσει τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και πραγματικά να τις αναπτύξει σε ένα ευρωπαϊκό επίπεδο. Aloittelevan eurooppalaisen yrittäjän vastaanottamiseen liittyy myös vastuuta. Tämä Erasmus nuorille yrittäjille -ohjelma kuitenkin auttaa lisäämään PK-yritysten kilpailukykyä kansainvälisellä tasolla. Consiglio a tutti i giovani imprenditori, perché è un'esperienza unica e fa crescere sia scientificamente sia nell'animo. Wenn mich jemand fragt in der Galerie, wofür arbeiten Sie, was machen Sie, dann sage ich fotografiere Menschen, die sich mit Kunst auseinandersetzen. Das kann ein Künstler sein, es kann ein Galerist sein, es kann ein Hund sein, der vor einem Bild steht oder ein Zuschauer. Also vieles weglasse und mehr auf die Persönlichkeit gehe. Jan Sobotka on opettaja, taiteilija ja valokuvaaja. Vuonna 2004 hän perusti Katonbed-nimisen Berliinin kulttuurielämään erikoistuneen verkkoportaalin. Portaalissa on esillä yli 14 000 hänen valokuvaansa. Sobotka vastaanotti taloustieteen tutkinnon suorittaneen liettualaisen näyttelijän Julia Goidin. Berliinin Julia antoi kuitenkin hänen kiinnostuksensa valokuvaukseen. Aš sutikau Jan Sobotką vasarą, kai aš atostogavau Berlyne. Ir man labai patiko jo būdas, laisvas būdas fotografijos, kaip jisai dirba su žmonėm, apskritai kaip jisai žiūri į fotografiją. Julia vietti Berliinissä 3 kuukautta ohjelman puitteissa aikomuksenaan palata sinne työskentelemään vielä myöhemmin. Monikulttuurinen ja rento Berliini on muurin sortumisen jälkeen houkutellut puoleensa lukuisia taiteilijoita. Kaupunki tukee ja innoittaa heitä. Ich bin selber oft in der Situation gewesen, dass ich im Ausland war und Leute brauchte, die mir helfen. Erstens unterrichte ich und zweitens habe ich gesagt, okay, wenn ich dir helfen kann, gerne. Und sie hat mich gefragt, ob ich das machen würde und dann hat es mich auch einfach interessiert. Ich habe ihre Webseite gesehen, die Fotos und fand das interessant. Und habe das nie so betrachtet, dass ich jetzt immer derjenige bin, der etwas besser kann, sondern dass es ein Austausch ist. Nämä valokuvaajat tekivät vanhasta olutpanimosta valokuvastudion muutamaksi tunniksi. Julia Goidilla on aivan omanlaisensa Jan Sobotkan lähestymistavasta poikkeava tapa lähestyä valokuvausta. Molempien kiinnostus suuntautuu kuitenkin muotokuviin. Mallien kanssa toteutettujen kuvausten aikana he saivat tilaisuuden työskennellä yhdessä, tarkastella toinen toisensa lähestymistapaa ja tekniikkaa. Mes pagrinde daug kalbėjom iš tikrųjų apie fotografiją, apie fotografijos principus ir apie tai, ko mes siekiame fotografiją. Tai buvo iš tikrųjų toks mokomasis periodas. Jan Sobotka pakeitė mano požiūrį į kaip režisuoti žmogų, kaip su juo dirbti, kaip su juo šnekėtis. Ir aš pradėjau fotografuoti portretus, kurie pakankamai mano atžvilgiu buvo sėkmingi ir yra sėkmingi. Ich habe eher erwartet, dass es einen Austausch gibt. Ich habe weniger erwartet, dass ich jetzt eine Fotoserie sehe, weil mir relativ schnell klar wurde, dass es einen Prozess vor dem Erasmus-Stipendium gab bei Julia und danach. Und ich glaube, in manchen Dingen ist die Wirkung langfristiger zu sehen. Wir treffen uns sehr oft und haben einen Austausch, ja, über die Fotos, über die Szene, was wir beide sehen, was ein gutes Foto ist. Und insofern ist es eine sehr lebendige Diskussion. Julia sai nauttia tämän yhteistyön aikana jostakin, mitä hän ei ollut Vilnasta löytänyt.
luovasta ympäristöstä sekä kokeneen valokuvaajan taiteellisesta lahjakkuudesta ja pedagogisista kyvyistä, lyhyesti sanottuna ihanteellisista työskentelyolosuhteista. Šita programa labai mane sudomino to, kad jinai siūlo kaip mokamąją dalį ir tuo pačiu jie paremia. Ir atvažiuojant į šalį ir jos nežinant, žmogus gauna vietą, kur mokytis, kur dirbti ir kur patirti visus naujus dalykus. Tai iš tikrųjų labai geras santykis tarp darbo ir mokymosi. Julia harkitsee vakavissaan Berliiniin jäämistä oman yrityksensä perustamiseksi. Erasmus nuorille yrittäjille vaihto on myös avannut hänelle ovia työmarkkinoilla. Tai aš manau, kad čia yra labai didelis pasiekimas. Tie 3 mėnesiai Berlyne iš tikrųjų man buvo labai naudingi. Aš sakyčiau, kad aš labai daug darbų padariau ir ne per seniausiai vienas žurnalas paprašė mano nuotraukų spausdinti, kuris yra labai aukšto kultūrinio lygio. Aš tikrai labai patarčiau naudotis šią programą ir ją domėtis. Yrittäjämessut Brysselissä. Thomas Verdier Fuentes on valmistunut Ranskassa sijaitsevasta Lillen insinööriopistosta erikoisalanaan yrittäjyys. Messut ovat hänen Erasmus-nuorille yrittäjille vaihtoonsa loppuhuiventuma. Hänen vierellään on Thierry Van den Broek, Toman vastaanottaneen Poseco-yhdistyksen johtaja. Mutta palatkaamme ensin muutamia kuukausia ajassa taaksepäin. Notre ASBL, qui s'appelle aussi Centre d'information pour une économie positive, en fait fait la promotion de tout ce qui peut dans l'économie apporter une contribution à la société. Donc ça peut être des concepts comme le commerce équitable, les investissements éthiques, la construction écologique, le tourisme responsable, enfin tous ces concepts-là. Toma kehitti Pulse Up-yrityshankkeen, jolla hän haki mukaan Erasmus-nuorille yrittäjille ohjelmaan. Hankkeella pyritään kehittämään erilaisia pienten ja keskisuurten yhdistysten rahoitusmahdollisuuksia. Dans mon projet, j'ai ressenti, peut-être parce que je venais de finir l'école, un manque d'expérience. Et le programme Erasmus pour jeunes entrepreneurs permet justement, en lien avec son projet, de développer une compétence forte chez un entrepreneur aguerri déjà dans le même secteur d'activité. Poseco on voittoa tavoittelematon yhdistys, joka tekee työtä yhteiskunnallisen yrittäjyyden alalla. Monet eurooppalaiset nuoret haluavat työskennellä yhdistyksessä. 5 tämän ohjelman puitteissa vietetyn kuukauden aikana Thomas sai kehittää ja toteuttaa hankettaan itsenäisesti. Hänen yritysidänsä tavoitteet vastasivat täysin Posecon tarpeita. Alors c'est la première fois qu'on fait appel à ce programme Erasmus Young Entrepreneur. Il est clair que pour nous, la première chose, c'est que ça nous permet d'avoir quelqu'un en plus dans l'équipe. Donc c'est une personne qui peut contribuer concrètement à des activités qu'on a. Donc il y a un win-win qui était indispensable pour nous pour pouvoir accueillir ce genre de stagiaires. Thierry Van den Broek antoi Tomalle tarkkaan määritellyn tehtävän muodostaa verkosto yli 35 yhteiskunnallista yritystoimintaa harjoittavasta yrittäjästä. Toman oli opeteltava tekemään yhteistyötä, johtamaan kokouksia ja tekemään päätöksiä yhdessä työtovereidensa kanssa. Ce qui pour moi m'a appris le plus dans mon expérience ici à Poseco, c'était de partir d'un projet embryonnaire, donc et le faire éclore et l'amener à maturité jusqu'au salon Entreprendre de cette année. Ranskaa puhuva Toma hoiti tehtävänsä tehokkaasti Brysselissä. Thierry arvosti myös Toman muiden vieraiden kielten tuntemusta. Erasmus nuorille yrittäjille ohjelmalla pyritään tukemaan PK-yritysten kansainvälistymistä. Je pense que déjà, en fait, créer des synergies et des relations entre les pays européens permet à quelqu'un qui est national de commencer à penser en dehors de ses frontières. Et donc c'est une première manière de s'ouvrir au monde. Donc c'est essentiel et c'est un bon argument, un bon alibi, je dirais, en fait, de forcer peut-être d'une certaine manière des échanges pour que chaque personne comprend que le marché est aujourd'hui un marché international. Eurooppalaisilla markkinoilla on 500 miljoonaa mahdollista asiakasta. Toma voi tulevaisuudessa hyödyntää näitä sisämarkkinoita toiminnassaan. Donc le côté international au niveau du business, on pourra
Clairement le ressentir, en tout cas dans l'entreprise que je créerai en rentrant en France, sur les relations que j'ai pu tisser ici, les relations avec tous les entrepreneurs du réseau notamment, les relations ici avec Poseco. Et clairement, ça sera un plus le jour où je déciderai de venir élargir mon travail et mon activité à la Belgique. Toma onnistui tehtävässään. Kaikki yrittäjät, jotka hän sai liitettyä Posecon kanssa toteutetun vaihto-ohjelman puitteissa luotuun verkostoon, olivat läsnä yrittäjämessuilla. Il est clair que travailler avec un stagiaire professionnel qui vient en plus d'un autre pays, mais ça nous fait penser parfois les choses autrement et ça nous demande aussi d'avoir la capacité en fait d'avoir confiance en fait dans ces jeunes entrepreneurs. Ce qu'on a fait par la force des choses et le return c'est du 300% quoi. Eu tenho background financeiro, comecei por estudar gestão. Entretanto, há 4 anos atrás decidi mudar para a área das artes e comecei a organizar concertos e festivais de música. Fiz curso de Arts Manager e agora estou a fazer uma pós-graduação. Portugalilainen Rita Maija viettää Lontoossa 6 kuukautta Erasmus-nuorille yrittäjille ohjelman puitteissa. Hän työskentelee Retox Clinic-nimisessä yrityksessä. Yrityksen johtajan, tohtori Alex Setin mielestä musiikki on paras keino mielen piristämiseksi. I studied very technically. I studied chemistry up until PhD level, but I also consider that at the same time I was doing that, I was studying music, in that I was a DJ and I had a radio show and I was building up my experience and knowledge of music and artists. Retox auttaa itsenäisiä taiteilijoita ja jakelusta vastaavia tahoja musiikki-, radio-, elokuva- ja videomarkkinoille pääsemisessä. Alex Seti pitää uusien kykyjen etsimisestä. Erasmus-nuorille yrittäjille ohjelman kautta hän tutustui Rita Maijan kykyihin. I wanted to be involved in the program because I believed it would bring me key people, creative people who really want to work in this industry. I believe it will benefit what I do. Those people will bring ideas to me, bring new processes, new ways of working, look at what I do with a pair of fresh eyes. Ritalla on jo oma yritys, vuonna 2009 Portossa perustettu Ilha da Fantasia. Yritys tuo taidetta ja musiikkia kaduille myös muualla kuin Portugalissa. Os objetivos do plano de negócio era crescer de uma forma internacional, conseguir arranjar contactos e estabelecer parcerias com outros países da Europa e outros e conseguir organizar eventos fora de Portugal. Bikini Beach Band on Ritan äskettäin löytämä lontoolainen yllättävän erilainen musiikkiyhtye. Hän vei Alikin kuuntelemaan yhtyettä sen studioharjoituksiin. Rita aikoo järjestää yhtyeelle kiertueen Portugaliin. Aprende-se muito a trabalhar aqui no Reino Unido porque há investimento na cultura, há investimento em eventos, há investimento nos artistas. É completamente diferente de trabalhar em Portugal, onde o mercado é muito pequeno e de difícil acesso. Alex Setillä on hyvä liikevaisto. Rita Maijalla puolestaan on vahva musiikillinen tuntemus. Aloittelevat eurooppalaiset yritykset kehittyvät juuri kykyjen ja kokemusten vaihdon ansiosta. I think it's most important thing, really, very important to help new entrepreneurs coming up, people with new ideas. I think when I started, my field was much smaller than it is. And I really was so passionate, I just pushed myself into it. And I think it would have been really nice if I'd had a mentor. I could have maybe saved time. I would have understood clients. I would have had someone to open doors for me, to show me clients, to get contacts. Hi Joanna, how are you? Eurooppalaiset musiikkimarkkinat ovat vaativat ja kilpailu niillä on kovaa. Monet haluavat valloittaa ne, mutta vain harvat onnistuvat siinä. Rita on voinut hyödyntää Alikin liikesuhteita. Hänen avullaan Rita on tutustunut Lontoon studioihin, muusikoihin ja tuottajiin. Eu penso que a parte mais importante que aprendi foi a maneira como o Alex sozinho criou a sua própria empresa e desenvolveu o seu negócio. E o negócio está a crescer, ele já o faz há 7 anos, penso eu. E estou a aprender quais as melhores maneiras de ser comercialmente agressivo, de
de adquirir novos clientes, fazer contactos num país que tem uma cultura empresarial completamente diferente do país de onde eu sou. Erasmus nuorille yrittäjille -ohjelma antaa molemmille osapuolille erinomaisen mahdollisuuden hyötyä toisen kyvyistä ja kokemuksista, ja tämä on yrittäjän kannalta tärkeää. I think Rita's brought more than I expected. First of all, what we talked about and discussed was she was going to help me the business side, the marketing side, social networking, improving my presence in these areas, and she's definitely done this. Yli 99% Euroopan musiikkimarkkinoilla toimivista yrityksistä on PK-yrityksiä. Tämä vaihto-ohjelma auttaa niitä kansainvälistymään. I would definitely recommend it to other companies. In fact, I've already started talking about it to other people I work with and anyone who's interested, really, people I meet. I think when you have something good, you always want to spread good news. So yes, definitely very happy. Niin aloittelevat kuin kokeneetkin yrittäjät ovat parhaita Erasmus nuorille yrittäjille -ohjelman puolesta puhujia. Euroopan komission tuella toteutettuun ohjelmaan on tähän mennessä osallistunut jo satoja yrittäjiä. Toivomme, että heidän kokemuksensa innoittavat sellaisia henkilöitä, joiden mielestä yrittäjyys on olennainen osa Euroopan talouselämää.